Moi taas! Nyt mä opetan teille kärrynpyörän. Eli kärrynpyörä on tällainen. Noin. Se alkaa siitä, että jos sä sen tälleen. Se on väärin, koska sun pitää saada jalat suoraksi. Sä saat siten jalat suoraksi, että sä laitat sun kädet näin. Mut jos se menee edelleen tälleen, niin sitten kannattaa ottaa vauhti. Eli se on tällainen. Sitten se menee vähän suoremmaksi. Sitten kun sä teet niitä monta, sitten siitä tulee arabialainen. Eli tällainen. Noin. Mutta se on arabialainen jo. Sitten sä saat sen jalan suoraksi. Mutta sitten vielä pitää opettaa sieltä, että niin ne aukeaa tälleen. Sä voit vaikka tehdä tällaisia monta. Noin. Sitten siitä pitää saada tälleen. Noin. Voit tehdä niitä vaikka nyt 3. Sitten kun sä oot tehnyt niitä 3, niin sitten sä voit vaikka ottaa vauhdia tälleen. Mutta sitten meidän pitää opetella vielä se loppuasento. Eli se loppuasento on tällainen. Eli jalat on, tämä jalka on tälleen, tämä takajalka ja tämä on sitten taas tälleen. Näin. Noin. Sitten kun sä oot tehnyt niitä vaikka nyt, teet vaikka niitä tällaisia, sitten tällaisia. Eli niitä on vaikka monta. Sitten kun sä oot tehnyt niitä aika monta, niin sitten se meneekin vaan näin. Ja sama toisella jalalla. Toinen jalka on sellainen, että tämä jalka jää taakse, tämä tulee eteen. Näin. Sitten tästä teet näin. Ja se siitä sama. Eli näin. Noin. Ja sen loppuasento on tälleen. Eli tämä jalka on suorana ja tämä sitten on taas näin. Noin. Sitten sä voit tehdä sitä semmosia yhdistelmiä, että esim. Näin. Niin noin. Ilman toista kättä. Ja sitten sä voit tehdä vaikka tällaisia. Esim. No arabialainen. Se on siis se tämä. Se on tollainen. Sitten tämä muuten näytän. Mä opetin siinä viime videossa puoli volttia. Ja jos sä oot opetellut sen nyt niin hyvin, niin jos sä saat sen nurmikolla, voit tehdä siihen vaikka kärrypyöräyhdistelmä. Eli tälleen. Noin. Ja sama toisella jalalla. Voin näyttää. Sama toisella jalalla. Noin. Juu. Ja jos sä nyt opit vaikka nuo 2, se on hyvä, koska kaikista tempuista voi tehdä vaikka mitä yhdistelmiä, vaikka mitä. Ja tämäkin kannattaa tehdä omalla vastuulla, koska siinä voi käydä vaan yhtäkkiä näin. Noin. Ja se kannattaa tehdä silleen, että sulla on hyvin kädet suorana ja näin vaan. Juu. Sitten on kiva, kun on oppinut jotain ja sitten on kiva mieli ja moikka!